No, kyllä yrittäjäksi lähtee ihan siitä syystä, että haluaa toteuttaa niitä asioita elämässä täällä, kun kerran vaan ollaan, niin haluaa viedä maailmaa siihen suuntaan, mitä itse arvostaa, mitä näkee tärkeänä, ja haluaa viedä ihmiskuntaa siihen suuntaan eteenpäin. Ja sitten minkä takia niin kuin ihmiset sitten funtsii, että missä vaiheessa lähtee yrittäjäksi, sitä kuulee aina, että no ei ehkä nyt, että jossain vaiheessa myöhemmin tulee parempi hetki, mutta elämä on tavallaan tässä ja nyt, ja tässä ideat, tässä hetkessä niin kuin ne omat ideat on varmaan parhaita ideoita tälle hetkelle, ja joka kerta kun sä teet uuden idean ja lähdet viemään jotain asiaa eteenpäin, niin sä opit uutta. Ja niin kuin se on jatkuva kehityskäyrä ja sä et oikein missään kohtaa täysin valmis. Joku asia menee hienosti maaliin, joku asia voi mennä keskivertoisesti maaliin, mutta aina oppii ja varmasti niin kuin pärjää ja todennäköisesti oppii enemmän kuin tekemättä mitään. Niin siihen mä aktivoin ja kannustan ihmisiä. Lomakepuolellahan yrityksen perustaminen on suhteellisen helppoa. Sen kun kävelet PRH:hon ja laitat sinne nimen paperiin, maksat mahdollisesti noin 60 euroa toiminimen perustamisesta, niin se on käytännössä, saat saman tien siitä y-tunnuksen mukaan ja pystyt sillä liiketoimintaa pyörittämään. Puhuit tuosta asennepuolesta, niin siinähän pitää henkisesti niin kun tehdä se iso päätös, että haluaa lähteä yrittäjäksi. Ja ennen sitä päätöksen tekemistä täytyy olla ne syyt, minkä takia lähteä siihen. Yleensä se on niin kun aika iso elämänmuutos tietyllä tapaa. Mutta toisaalta niin kun, se ei välttämättä siinä päivittäisessä työntekemisessä näy, mutta se on niin kun siinä henkisesti se saatetaan kokea isoksi stepiksi. Ja sen takia niin kun taas päästään siihen, että siellä taustalla täytyy olla ne syyt, minkä takia lähtee. Ja kun on pohtinut ne syyt ensin itselleen selväksi, niin sen jälkeen mikään ei pysätä.